huomenna. Kohta on viikko kulunut siitä meton ampumisesta ja minä lähdin taas tämän suharin kanssa. Niin, joka on vähän levoton. Kahta kyllä se tärissä. Se näyttää, että se räjähtää sellainen innoissa. Tää näyttää niinku sitä onnettomuutta kylmäs. Onko se niin kauhean onnessa, kun se pitäisi se mehtä, että se ei tiedä miten se olisi. Tutaja ja tärissä, se on ihan sama kesät talvet. Joo, niin tuota... En muista mitä olin sanomassa, mutta kuitenkin... Viikonloppu me täytettiin hirviä, ei niin menestyksekkäästi kyllä, että tuota... Että... Oli vähän vääränlaisia, mutta hirviä kyllä oli hyvästi. Lauantaina oli peräti 7 hirveästi tässä meidän etotontilla. Havainnot ja tuota, ei ihan kaikkea saatu kaluttukka, kun oli 4 miestä ja 3 koiraa me tässä. Ja tuota niin, eilen oli sitten niitten lisäksi, niin just tässä missä nyt on, niin tuota, tuli tuota 3 hirveä ihan palloksi tuossa koiran haukussa minulle tuossa. Ja oli kaikki vieraan sortissa, yritettiin uroosta suoha. Kun ei joku yksi lupaa meille, niin vähän aikaa herkutella. Ja tota... Sitten vähän ajan piästä, niin oli samaa koira tuossa. Tuossa tuota niin, idiotti varmaan löytäjä, niin kaivoi esille tuota... Vielä yksinäisen hirve, mutta oli naaras sekki. Ja tuli sekki minulle ihan tuonne, tai osasin mennä jollain tuurilla oikein se paikka, niin tuli ihan... Ihan kopiiks tuolla aukolla, vaan tuota, eipä sitä voinu stäkkä. Pätskätte! Siinä meni viikonloppu sitten, mutta mukavaa oli koko rahaa eestä. Ja tuota, nyt sitten maanantaina aamu, niin on vielä vappaa päivä, niin lähdin Masin kanssa käymään vähän tuossa metään. Ei ole tarkoitus taaskaan mitään erityisen pitkää lenkkiä tehdä, mutta pieni retki yritetään. Katsotaan miten koiralle, miten tämä männyä tämä homma. Tämä onko miten paljon pattoa tullut virtaa tuosta viikon takaisesta. Joo. Vähän epämääräinen olo oli itellä eilisessä iltana. Eilissä iltana tuota, oltiin tuolla kaupungissa lasten kanssa, käyttiin syömässä tai koko porukalla, niin tuota, tuli semmonen horkka sieltä takaisin tullessa, että tuntui, että palelun pystyy. Ja meinasin, että oliko se vaan sitä, että on ollut koko päivän tai 2 päivää putkeen tuolla pakkasessa seisomassa. Ja muutenkin aika raskas viikko oli takana, kun turasin ja kuntoilin niin paljon, niin arvelin, että meniköhän vähän plasmat sekaisin, mutta tuota... Vielä tänä aamuna jatkuu tämmönen pikkusen epämääräinen olo ja 10 tuntia nukuin viimeinen, vaan tuntuu, että en ole levännyt juurikkaan. Tää vähän oli siinä ja siinä, että toittaako etes lähteä koko mihinkään, mutta tuota... Läksinpä kummin. Niin. Pakkashousut ja kaikki turasin jalaakkaan, 200 pakkasot. Ei korjaan 3 astetta oli pihassa pakkasella lähtissä. Että arveli, että ei iske se horkka tiellä uudestaan. Mut semmoista, katellaan. Tuskin mitään saadaan aikaa, mutta kokeillaan.
muutaman kerran kiljahti tuossa alarinteen puolella ja siirtyi semmoisen 100 metriä, niin täällä alkoi vähän niinku... Ei tuommoista ihan varmaan kuulleen vieläkään. Päällä oli vaikka 5 minuuttia aikaa ja lähdetään sitten kahtelemaan, mitä siellä on. Mutta alku kuitenkin jonkunnäköinen. Just oli kaveri nähnyt karhu äsken. Vähän yritän typistä, jos ei tää koira tule hulluksi, niin tämän retken pittuutta ja sitten käyn kuunnon kanssa vähän jälkiä seuraamassa. Kahottaa nyt ensin tämän haakkutilla. On kyllä rouskakeli. Kaikki intianitaijat laittaa kyllä kehiin, jos mennään mennä tuonne haukkuloille tänne. En heitä pakkasousuja pois, yritettä näin kanssa. Huppu vaan tiukasti silimmät. Jos se emme tuon silimmän tuu musta, niin ottaisi maastosta. Kun mä haluan menen. Tuo on ihan helissä tuo haukku, eihän tuossa mitään. Niin se pitää ihan vakavasti ottaa. Hyvä ampumaan suuntakin tästä. Jos pian siis pätskä, että ihan sama mikä lintu olisi ampunut. Sinällään ihan hirmu hyvä maasto on mennä haakulle. Vaikka vähän rapisokki. Ei se rapina haitta, kun on matalana mennä. Käyttää aikansa. Ainut vaan tuo koiran näkeminen saattaa olla tiukassa, jos tätä alikasvukuusta on liikaa. Koiran näkeminen on pystykorvan haakulle menemisessä niin tärkeä asia, tai siis sen linnun ampumisen kannalta. Tietää kahto oikeita puuta. Jos ei koira niä, niin kuin tässä meidän metissä ei monesti niä, niin kyllä vaan tavallisesti lintu jääpi ampumatta. Ihan tuo haakun kuulonen. Jospa sillä olisi muhkee koppelomamma sillä pitäisi. Kyllä tämä nyt ihan lintuhaukulta kuulostaa. Vakavasti tämä on otettu. Nyt on kuitenkin tasaasti toista sattua haukkutiheys. Katkesko? Ei. Joo, kyllä tuonne haakulle pitää tien mennä tosissaan. Tuossa onneksi tuota kuusta muistaakseni vähän välissä.
Munasinpa hyvä haaku. Tai tuli vähän semmoinen epävarma olo, kun se koira kävi tuossa yhden äkistä. Tavallisesti ikinä haukkupuolta käy missään. Tuli vähän niin kuin vastaan tuossa. Kävi niin kuin 20 metriä, mutta palasi heti haukkumaan. Ja en oikein saanut tuota petäjiä silmälle, jotta hyvä masi, hyvä. Hienosti hoidettu oli se. Hyvä, hyvä. En oikein sanonut tuota petäjää kiinni, että mitä se haukkuu. Ja miekahan en sitten se haukkuu tuota. Tuossa. Tuota petäjää. Mutta ei se ehkä ollutkaan se puumi. Ja kiikaran tuon latvan tuosta. Katsotaanko, mistä se lähti sen. Se lähti sivusta ja sitten kun minä tulin tähän, niin ei se ollut kotua, että mistä se haukkuu. Kahden viereen puhuta. Se mahtoi olla tuota... Se mahtoi olla kuitenkin tässä närreessä se lintu. Ja tässä on tuo haukkuu. Se oli yllättäen närreessä, eikä ollutkaan petäjässä havun syynissä, mutta... Se saattaa olla, että se oli tullut tuosta jostain. En mikään tuosta kuusesta välttämättä sitä löytänyt koko linnut. Ja kokkolo sinne lähti. Semmoinen oli reissu aloite. Hyvinhän tuo haukkuu kuunteli. Jatketta matko. Jes. Meto on purusti suhkia. Mitä mitkä vanaa kyllä olette? Varmaan ihan laitimmanen sulu. Ensin katsotaanko tänne on, että ei kyllä tämä ihan tasapäinen ja musta kärki, niin kyllä se on ihan aikaisen meto, mutta se on ihan rehonista. Jaha, matka jatkuu. Minkälainen virta tässä aikana on? Kuivien mäitten välissä on tämmönen kivikko. Tässä on selvästi tämmöistä rehealppeen pohjaa, kun kivien välissä kun tuota koivu ja haapoa kasvaa tässä. Puroliru menee vieläkin tuossa. Luikertavulla on tuossa kivikon välissä. En tässä aika näin jonkunnäköinen virta on. Mihinkähän maan sisään se tuo vesi tuosta männy, kun tuossa tullut tuo kivinen kumpu vastaan ja senkin takana mua noussua vaan. Ja virtan vaan tuonne johonni ja hirmu solina kuululta maan sisästä. Varsinainen puro itessään se on tässä ees. Tuo. Nyt on vettä niin paljon, että koskessa oikein kohissa, vaikka puro itessä ei kovin kummonen liru ole. Paikantanut 3 minuuttia, yritin tihentää tuota paikannusväliin, yritin tihentää tuossa vaan. Tästä notkosta en mä vinkkinä, kun se komennot läpi. Mikä nyt kuuluu, että haukkuu, kun se vielä. Mutta tuohon kumpareille nousta, niin siitäpä se kuulla, että vieläkö sillä on haukku vielä. Tässä on hirveen jäläkki ihan tuore. Ja ihan hirveet määrät kantareille, niin katsokaa. Ja jatkuu tuonne eteenpäin vaikka miten. No nyt he lähti tuolla etäomastossa niin varman kuulosena haukku. Vähän liian niin varman kuulosena. Katsotaan kestääkö ollenkaan. Aika varmalla lintupaikalla on. Ja nyt on semmoista maastoa, missä näkisi koiran kaukkoa.
Niitä kokkalitahan sillä varmaan. Mitähän tässä maastossa on ollut aika paljon. Oikein helkättää haukkuminen tuolla. Jännittää, että mitä nyt on. Alako kyllä tosi terävästi, sen minä kuulin tuohon mäkkiä. Ihäntä tuli kovaa. Kohta ollaan 5 samppia taas. Aika hyvä paikka olisi mennä ampu, jos se jotta olisi. Tuosta vasemmalta käältä mennään tuota vasemmalta käältä koukattajia. Tuossa näkyy tuo pikkuinen suo, tuo oja, ojitettu tuo putama tuossa välissä, niin tuota vasemmalta kieltä ehkä näkisi sen putama yli koira hyvin tuohon kumpareille. Se on oikeastaan ainut järkevä paikka mennä. Sillä kenellä, tuota, tuosta suunnasta yrittää tuo kumpare peittää koira, mutta tuosta pitäisi kyllä nähdä sen aika avointa. Semmoisesta jostain 80. Mennäs kahtamaan. Kaattakin se haukku. Ei kun siirty. Ei ole samassa kohtaa. Otellaanpa hetki tuohon. Vai seurasko voi kysellä? Mä näen suunnassa. Ei se ainakaan tyhjä haukku sillä ollut. Niillä se mitään käytettää aina kaahtumassa. Mä oon vähän semmonen olo, että tästä suotetaan vaikka lintuhaukku. Lintukin suottaa tällä reissulla Välturilla. Perhana. 50 metriä siirry sivuun. En tiedä tarkentuko sitten enemmän tullut iäntä nyt kuin äsken. Voikaa sillä olla myös hirvi haukussa, jos ensimmäinen kerta muuten tuon koiran kanssa. Nykyisin se ei onneksi ole niin sitkeä ennen. Aina. On muuten mehto hakonut tuosta yhden petäjän tuosta rinteestä sitten viime käyn. Niin ihan harsut oksat.
Siinä on kutkettavia teeriä, mitä äsken kuulin. Perkele lähti. En olisi arvannut, että mitään sisässä on teeriparvilatvus. Jos olisi ollut koppela, niin olisin varmasti sanonut ammattu. Ihme pitkän omalta kuunnella. Vanhoja kukkoisena olimme yhden näinkin tuossa haakussa jo. Vaan risukko oli niin paljon välissä, eikä ollut minnisortin tukkeja ollut mulla. Rupesin hieromaan ja en sitten nähnyt, kun sitä lintu ja haukku jatkuu. Yritin tähän sivulle piästä, jotta tästä näin puujen suojasta. Piesisin vähän paremmin tästä mättällä korkeammin tähystämmäni. Niin lähtivät omia aikoihin. Taikka sitten niitä oli niin paljon näkivät myös. No, tilannetta pukkaa kyllä. Lähettävä se. Koira palasi lenkiltä ja tuli uudestaan. Kävi seuraamassa. On se mahdollistanut viedäkin. Ootella hetki. Se kävi joku polttosastometriä saattelinnoita ja palastakaa sitten. Tai sitten kävi kuumana. Ootellaan. Tuostahan mitakkoa ammuin kerran. Mä olin semmonen pystykorkun kultakorkun Teppo. Se oli hyvä koira, ihan metätyskoirana hyvä. Ammuin lintuja sille. Mutta se oli epilepsia. Ja katsopukseni sille ammuin tuosta kummun takkoa niin yhden kerran koppelon. Tai siis ammuin montakin koppeloa, mutta ammuin yhden kerran koppeli ja se ei siitä ihan ensimmäisiä niitä metäytysvideoita, mitä tein. Se oli aika surkea, mutta laitanpa linkin tuohon päälle sitten. Ahas. Taisi olla tämä lenkki tässä. Teeritilanne oli hyvä, herkullinen. Koppelokin olisi ollut ehkä yritettävissä otto. Suunnittelin, että pari tuntia kävelen, että on ollut 2:15, eikä tämä olo vielä paljon paremmaksi on muuttunut. Kylmä hiki on pinnassa. Ja kalastanut ton koiran tuosta kiinni. Lähetään kottiin. Kottiin mennään masinkassa. Tarvostetaan oma jaatetta. Tiistai ja keskiviikko muita rientoja. Kustannuspaikalla. Ja sitten jatketaan. Perjantai ainakin mahdollisesti. Jep. No. Sieltähän se tullaan masiin. Terve. Tule. Tänne. Hyvä. Tule vaan tänne. Hyvä. Hyvä. Tule tänne. Hyvä. Tulehan lähettä. Kato mitä mie löyvän teille. Niin justiinsa. Tule kato. Kato. Tulehan kahan.
Pitäisi olla tuollaiselle pyytöläiselle. Pitäisi olla tuollaiselle huippupyytöläiselle olla poprilliä, jos ei muuta. Noin. Siitä koira kiinni ja sitten me lähdetään nyt sinne koittamaan.